Nuorelta Reisini taas yksi kausi alkamassa ja tällä kertaa MM-kisa vuosi. Minkälaiset ovat lähtökohdat kauteen? No vähän vaihtelevat. Toisaalta niin kunto on tosi hyvä, voimaa tullut tosi hyvin lisää ja räjähtävyyttä. Mutta sitten toisaalta on ollut vähän semmoisia pieniä vaivoja, mitkä sitten taas vähän itse juoksussa vienyt takapakkia, mutta ehkä sillain ihan ok tilanne kuitenkin. No totta kai viime kesähän antoi ihan huikeat lähtökohdat tähän kaudelle, että taso vakiintui selkeästi alle 13 ja useamman kerran juoksi jopa 12.80 ja nyt toivoisi, että se auttaisi kuitenkin siinä, että nyt niin kun aloitus olisi taas vähän helpompi olisi juosta heti alkuun kovaa ja se taso vakiintuisi edelleen sinne 12.80 ja mielellään sitten alle. Et talvella oli vähän ongelmia, että mulla oli pientä vammaa, mulla on pientä virheasentoa ollut tuossa nilkassa, mutta sitä saatiin nyt korjattua ja se oli vähän rispaannuttanut mun nilkan jännettä. Sitten nyt oli pieni reisivaiva tässä, mutta nyt toivottavasti sekin olisi jo takana päin. Jos vähän käyt läpi tätä kevät-talven harjoittelua ja valmistautumista kesään, niin minkä tyyppistä toimintaa nyt on tehty ja kuinka on onnistuttu? No aika paljon ollaan tehty voimaa vielä ja aika paljon on pyrkinyt myös juoksemaan, että mulla oli tuossa hetken penikkavaivoja, mutta nekin onneksi meni sitten ohi. Ja nyt sitten ehkä seuraava teema on se itse aitajuoksu, että siinä nyt yritetään sitä, että se lantio pysyisi ylhäällä, että se on ehkä mulla semmoinen niin kuin kaikki fyysisetkin ominaisuudet on niin kuin ihan toissijaisia oikeastaan mun kohdalla nyt siinä, että kunhan se, niin kuin, se lantio saataisiin toimimaan oikein ja oikeassa asennossa, niin mä uskon, että se veisi mua paljon enemmän eteenpäin ja mä saisin se kaiken kapasiteetin paljon paremmin käyttöön. Ja kun tuosta kapasiteetista puhutaan, niin minkä tyyppisiä aikoja sitten on mahdollisuus, jos saadaan kesäksi tuo tekniikka noin hyvä reilaan kuin toivot? No sitä on tietenkin vaikea sanoa vielä, että mulla on nyt kohtalaisen vähän vielä aitajuoksua takana, mutta totta kai haaveissa olisi, että se olisi siellä 12.70 ajoissa ja mielellään, että tänä vuonna onnistuisi niin, että se olisi myös oikeassa ajankohdassa, eli siellä elokuussa Lontoossa, että viime kesä oli just siitä harmillinen, että tuli takapakkeja, oli sitä sairastelua ja mulla on nytkin ollut aika paljon sairastelua, mutta nyt sitä on vähän tutkittu ja mä yritän kaikkeni, että ensi kesänä olisin terveenä ja sitten 12.70 että tulisi just siellä arvokisoissa. No mitä toimia noihin tutkimusten perusteella nyt sitten voidaan tehdä, että saadaan tämä terveys pysymään parempana? No oikeastaan vielä mä en tiedä, että mulla on yksi sellainen rokotekin, minkä pitäisi vähän noita immuniteettiarvoja mahdollisesti nostaa, että ollut vähän alhaisia veriarvoja tietyissä tuommoisissa vastustuskykyä mittaavissa testeissä, että nyt katsotaan, että mä menen sitten kontrollitestiin, kun mä tuun takaisin kotiin. No kesän kilpailuohjelma on käsittääkseni vielä vähän hahmottumassa, mutta että jonkunlaista ajatusta jo on siitä, että mitä kaikkea on tulossa. Joo, no Suomessa on tosi hyvät kisat, että eliittikisat ja Paavo Nurmi Games ja nyt ne EM-joukkueen mestaruuskisat on Suomessa, että aika paljon kilpailen kotimaassa. Että sen tarkemmin ei ole vielä suunniteltu, että voi olla, että olisi hyvä saada kyllä tai ulkomaan kisojakin ennen sitten Lontoota, mutta ne on vielä vähän auki. Luuletko, että juokset Chileen kisoja ennen kuin alat juoksemaan aitoja? Mä luulen, että mä en aloita tänä vuonna Chileen kisalla, mutta mä haluaisin kyllä tosi paljon juosta Chileen, että mulla jäi viime kesänä aika paljon hampaankoloa siitä. Juoksin ekassa kisassa ennätyksiä ja sitten kun oli oikeasti hyvässä kunnossa, niin otin varaslähdön, niin jäi niin paljon hampaankoloa, että kyllä mä haluaisin sen juosta. No mitäs jos ajatellaan nyt Lontoon MM-kisoja, ne on kuitenkin silloin se kauden päätavoite, niin mitäs tässä alkukesässä pitäisi tapahtua, että ollaan siinä aikataulussa, että siellä kykenet saavuttamaan omat tavoitteesi? No mä en ole ikinä oikeastaan tähän alkukauteen luottanut kauheasti, että mä oon saattanut viime vuonnakin juoksi tai 13.30, kävin jonkun kisan juoksin jopa 13.5 pintaan, kun ei oikein ollut meno sellaista kuin piti ja sitten kuitenkin loppujen lopuksi tulokset oli sitä 12.80. Et jos mä juoksen alle 13.30 ekassa kisassa, niin kaikki on ainakin ihan hyvällä mallilla silloin. Että ei saa liikaa tuijottaa niihin ensimmäisiin kisoihin, että mäkin yleensä treenaan tosi myöhään kevääseen vielä aika kovaankin, koska tavoitteena tosiaan olla huippukunnossa vasta silloin elokuussa, mutta totta kai paras tilanne olisi se, kun heti menisi sinne 13 pintaan ja se on tietenkin tavoite.